Arvaatteko, mitä teidän pienet mussukat tekee, kun ne pääsee koulusta kotiin? Niillä on kauhea kiiru päästä television eteen pelaamaan niitä väkivaltaisia murhatappo-surmasimulaattoreita. Kattokaa nyt hyvin tarkkaan, mitä nämä simulaattorit tekee teidän pienelle mussukalle. Kattokaa nyt, kuinka väkivaltainen tämä murhatapposurmasimulaattori oikein on. Ja kattokaa ton pojan sormia. Näettekö hyvin tarkkaan, miten ne pyörii ympäriinsä tämän väkivallan keskellä? Ja kuvitelkaa, miten tämmönen saasta vaikuttaa teidän pieneen mussukkaan. Ja sen kunniaksi teidän pieni mussukka haluaa räjäytellä kilppareita ilmaan, ilman mitään syytä. Ja sen kunniaksi hän antaa vielä puliukoille viinarahaa ilmaista. Voisit sä nyt olla hiljaa, mä yritän keskittyä tähän peliin. Mut sehän on ihan kauhea simulaattori. Et sä nyt vois olla hiljaa. Se simulaattori tekee susta kuule kauhean väkivaltaisen. Toi jankuttaminen tekee musta kuule väkivaltaisen. Sä et kuule tiedä, miten nää simulaattorit voi vaikuttaa sinuun. Kun kiviäkin vittu kiinnostaa. Että kivetkin ovat kiinnostuneita, vai? Joo. Wow. Mitä sä teet? Mun perse! Mun perse! Mun perse!